Hyvät ihmiset, rakkaat seurakuntalaiset, tervetuloa tähän sunnuntain Jumalan palvelukseen, joka välitetään suorana täältä Turun baptistiseurakunnan kokoustiloista. Se menee Facebook-kanavan kautta ja tänään meitä sanassa palvelee Seppo Peltomäki. Ja kuten me tiedämme, niin Tiaset ovat muuttamassa ensi viikolla ja siksi pyysin, että jos Krista vielä haluaisi tässä jotain seurakunnalle sanoa ja hän siihen suostuu ja hän tulee myöskin laulamaan yhden laulun. Musiikissa meitä palvelee Salla-Maria Kieksi. Mutta hiljennytään tässä alussa rukoukseen. Kiitetään Herra tästä päivästä sinua ja kiitetään sitä mahdollisuudesta, että me saamme tässä hiljentyä jo adventin aikaan muistamaan Herra sitä, että sä tulit ihmiseksi maan päälle. Sä tulit lihaksi Herra lunastaaksesi meidät kaikki. Meillä on mielessä ihana Jeesus-lapsi seimessä, mutta me muistamme myös sen, että ei ole seimeä ilman pääsiäisen sanomaa. Eli sitä, että sinä tulit ihmiseksi lunastaaksesi meidät. Ja sinä kuolit ja kärsit meidän puolestamme ja ylösnousit esikoisena kaikkien puolesta. Ja Herra, me muistamme sinua tänä päivänä myöskin siinä, että sinä olet antanut meidän kaikki syntimme anteeksi. Siunaa Herra nyt jokaista kuulijaa, joka tämän sanoman äärellä tänään on. Herra, siunaa se sana, joka on annettu Sepolle, ja siunaa myöskin Kristan ajatukset, jotka hän haluaa tänään jakaa. Amen. Otetaan tähän alkuun laulu 596. Sanon siksi sen numerokin, että mä oletan, että joillakin on siellä kotona myöskin hengellinen laulukirja. Ja tämä on Hosean hengi. Ja Varsinais-Suomen sairaanhoitopiirissä me yhä edelleen ollaan noissa tarttuvuusluvuissa yli 50, että on hyvin epävarmaa, missä vaiheessa voidaan palata pitämään kokouksia läsnäolokokouksina. Ja vähintäänkin ensi viikon sunnuntain
ehtoolliskokous tulee myös tällaisena Facebook-kokouksena. Tällä hetkellä tuo tarttuvuusluku on 51,6 ja se päivittyy aina päivittäin noin puolen päivän aikoihin, että katsotaan mitä sieltä tulee. Mutta siinä rajoilla ollaan. Eli tiistaina 1.12. on kuitenkin rukouskokous, jossa voidaan olla läsnä ja näitä on pidetty avoimina. Ja siellä Toni Reenman vetää tuon kokouksen. Ja sunnuntaina 6.12. siis ehtoolliskokous, jossa puhuu Heikki Järvi. Heikki Järvi puhui myös tuossa tiistain rukouskokouksessa, jotenkin hän sivusi siinä Jaakobia ja Iisakia. Ja siinä rukouskokouksessa penkissä istuessa annoin Herran sanan puhutella itseäni siten, että ajattelen, että tässä on muutama ajatus tuosta Jaakobista ja Jumalan ja Jaakobin välistä suhteesta, joka on monta kertaa puhutellut hyvin paljon. Ensimmäisessä Mooseksen kirjassa luvussa 28 on kuvattuna Jaakobin pako sen jälkeen, kun hän oli huijannut veljeltään esikoisuuden ja saanut isältään esikoiselle kuuluneen siunauksen. Ja Esau sitten suunnitteli tietenkin kostoa siinä ja kiehui vihassansa ja se huolestutti poikien äitiä ja hän sai Iisakin lähettämään Jaakobin Padan Araamiin, eli sinne Laabanin luo, oman sukunsa luo, että Jaakob löytäisi sieltä itsellensä vaimon. Siinä paikassa sanotaan, että Jaakob tuli erääseen paikkaan ja nukkui siellä. Ja tuossa paikassa, luvussa 28, niin Jumala ilmestyy hänelle ja uudistaa lupauksen, jonka hän oli antanut jo Abrahamille ja Iisakille. Hän sisälsi semmoisen lupauksen siitä, että hän saa perille sen maa, jossa hän asuu muukalaisena, ja myöskin, että hänestä tulisi kehittymään, kasvamaan suuri kansojen joukko. Ja siinä paikassa Jumala ilmestyy Jaakobille ja Jaakob näkee unen, ja Jaakob puolestaan sitten antaa paikalle nimen Beetel, eli Jumalan huone. Ja hän antaa sitten myöskin sen merkillisen lupauksen, joka alkaa sanoa, jos Jumala on minun kanssani ja varjelee minut tällä tiellä, jota kuljen, ja antaa minulle leipää syötäväksi ja vaatetta päälle pantavaksi, niin että saan palata rauhassa isäni kotiin, on Herra oleva minun Jumalani. Sitten hän lupaa myös kymmenykset kaikista mitä hän ansaitsee. Aika mielenkiintoinen, että Jaakobilla, joka oli siis suorassa perintölinjassa Abrahamin ja Iisakin jälkeen, niin hänellä oli tällainen rukous, joka alkaa sanoa, jos Jumala on minun kanssa. Se kertoo siitä oikeastaan, että Jaakobilla oikeastaan siinä vaiheessa ei ollut mitään käsitystä, että missä oikeastaan ollaan menossa. Ja mitä tässä tapahtuu. Että ainakaan Raamatussa ei mainita Jaakobin ja Jumalan välistä keskusteluista samalla tavalla kuin Abrahamin ja Jumalan tai Iisakin ja Jumalan välistä keskusteluista. Hänellä oikeastaan oli varmaan käsitys kyllä isoisä Abrahamin vaelluksesta, perimätietoa ja kerrottua, mitä hänelle oli välitetty, kuin myöskin siitä, että hän oli toki isältänsä Iisakilta varmasti kuullut siitä, mitä Jumala on puhunut. Ja Iisakin saatesanathan olivat hänelle, kun hän lähetti Jaakobin, että suokoon Herra sinulle Abrahamin siunauksen. Että hänellä oli tämmöinen toisen käden tieto, kerrottu tieto siitä, mitä Jumala on luvannut. Mutta vasta myöhemmin tuo suhde alkaa muuttumaan ja vielä myöhemminkin hän vetoaa Jumalan Abrahamin ja Iisakin Jumalana. Siinä vasta hän on palaamassa takaisin sieltä aikanaan noin 14-15 vuoden kuluttua. Tämä liike kuuluu silloin ehkä 20 vuotta. Kun hän palaa ja sitten hänen täytyy kohdata veljensä Esau, niin hän palvelisi 14 vuotta Laabania saadakseen nämä molemmat vaimot ja siinä sitten myös muita vuosia kului. Niin hän vielä siinä vaiheessa vetoaa Jumalan Abrahamin ja Iisakin Jumalana, eikä vielä suinkaan omana Jumalansa. Tuo Jaakob oli jotenkin sen merkillisen sinnikäs kaveri siinä keskustelussa Jumalan kanssa, että miten kuka johtaa ja kuka vie. Mutta hänen omaksi Jumalakseen Jumala muuttui sitä mukaan, kun hän uskalsi luottaa Jumalan lupaukseen, jonka hän oli siis saanut. Ja kyllähän hän tietenkin sen muisti.
Ja oikeastaan tämä alkoi saada hänessä sitten enemmän muotoa vasta sen jälkeen, kun hän oli joutunut siihen kuuluisaan painiin siinä paikassa, jolle hän antoi nimeksi Penuel. Jumalan lupauksessa tuossa kohtaa oli, kun hän nyt oli nukkumassa siellä Beetelissä, että minä en jätä sinua, vaan toteutan sen, minkä minä olen sinulle puhunut. Minä toteutan sen, minkä olen sinulle puhunut. Jo siinä vaiheessa, kun pakomatka oli vasta alullansa. Ja Jaakob oli vielä varsin lihallinen, jos käyttäisi tuolta hengellistä termiä. Joskus se voi hämmästyttää, että Jumala niin runsaasti siunasi Jaakobia, jota pidetään Raamatun lehdillä miehenä, joka oli pettäjä ja huijari, ja hänen nimensäkin yksi vivahteista on nimenomaan hän pettää, jonka Esau muisti siinä kohtaa, kun hän oli tullut petetyksi 2 kertaa. Mutta Jumalan silmissä asiat on hyvin usein ihan toisenlaista kuin mitä meidän silmissä. Jumalan silmissä Jaakob oli valittu, paitsi Abrahamin ja Isakin jälkeläisenä, mutta myöskin miehenä, josta syntyisi kokonainen kansa, josta tuli siis Israel, joka on vielä tänäkin päivänä valtio ja kansa. Ja ennen kaikkea, kaiken huipuksi voi sanoa, että Jeesus itse syntyi tuohon kansaan. Onko se koskaan ajatellut sitä, että Jumalan suunnitelmat oli tarkoitettu toteutumaan siitä huolimatta, minkälainen ihminen Jaakob oli? Ja Jumala pitää omat lupauksensa. Totta kai Jaakob muuttui matkansa varrella, ja lopussa hänestä löytyi myöskin muuten nöyryyttä. Hän sanoi sille Faaralla aikana, kun hän tuli Joosefin luo Egyptiin, että hän on ollut muukalaisena 130 vuotta ja hänen vuotensa ovat olleet vähät ja pahat. Siinä oli jo sellaista murtuneen miehen muuttunutta puhetta, nöyryyttä, joka hänet oli saanut kiinni. Jumala on sellainen, joka pitää kiinni sanasta ja lupauksestaan. Ja Roomalaiskirjeen 11.29 sanoo, että sillä Jumala ei kadu armolahjoa eikä kutsua. Aika moni meistä on toiminut niin kuin Jaakob, antanut ehdollisen lupauksen, jos Herra sinä, niin sitten minä jotain. Ja aika moni on unohtanut nämä lupaukset, tai sitten kun aika on kulunut, niin vetäydytään sen taakse, että me ollaan vajavaisia tai puutteellisia. Ihminen on tällainen horjuvainen joskus. Ehkä välillä hyvä muistaa, mitä me ollaan Herralle luvattu, ja muistaa myös se, mihin Herra itse kunkin meistä on kutsunut. Oli sitten vähän tai paljon, suurta tai pientä. Nimittäin Jumalahan ei koskaan mene sen taakse piiloon, että mä en pidä sulle lupausta sen takia, että sä olet Juha noin vajavainen. Mä en pidä lupausta Jaakob, kun sä olet noin vajavainen. Hän nimenomaan piti lupauksensa, vaikka Jaakob oli vajavainen. Ja hän pitää lupauksensa, vaikka minä olen vajavainen. Mä jotenkin tuossa tiistain istuessa mietin sitä, että olen miettinyt, että mitä mä olen tullut luvanneeksi Jumalalle, ja olenko mä kaiken pitää. Mihin mä nyt on kutsuttu, ja olenko mä siihen menossa. Niitä on joskus hyvä kerrata. Meillä uskovaisella on sellainen aika kätevä käsite, joka kuvaa hyvin tätä lupaamista, jos-tyyppistä lupaamista Herralle, että se on niin kuin lupausuhri. Ja meillä on jotenkin vähän joskus taipumus ajatella, että se on vähän semmoinen ikään kuin katsotaan tästä asiasta vähän niin kuin puhuttu, ja se nyt ei ehkä ole puhetta vaan. Mutta kun Jumala ottaa meidät puheesta joskus kiinni. Sillä hän toimii toisin, hän pitää puheensa. Ja lupausta antaessaan, se on hyvä muistaa, että lupausta antaessaan, kutsuessaan Jumala jo tietää meidän heikkoutta, mutta hän ei sido sitä siihen, vaan hän sitoo sen itseensä. Ja meillä olisi hyvä nähdä välillä se, että kuka meitä kutsuu ja kuka antaa lupauksen. Eikä lupauksen tai kutsumuksen toteutuminen tule siitä, että me kasvetaan jotenkin hyviksi ihmisiksi tai tulee jotenkin sellaisiksi valtavan suuriksi uskoviksi, vaan oikeastaan päinvastoin, mitä enemmän me käymme Herran puoleen, sen enemmän Herra saa meissä muotoa toteuttaaksensa meidän kautta antamansa lupauksen. Kyse ei ole siis siitä, että miten me kasvamme, vaan siitä, kehen me luotamme. Jaakob oppi tuntemaan Jumalaa ja hän kasvoi myös sen myötä, kun hän oppi luottamaan, ja näin käy meillekin. Niin, eikä hän lähetä meitä tyhjin käsin, vaan hän odottaa, että me käännymme hänen puoleensa silloin, kun me olemme erityisen pieniä. Jotenkin tuolla Vanhassa testamentissa toisessa aikakirjassa kerrotaan Aasa-nimisestä kuninkaasta. Ja se on sitä vaihetta, kun siellä monia kuninkaita oli, ja osa piti hyvin siitä kiinni, mitä Jumala oli puhunut, ja osa oli sellaisia, jotka kääntyi Herrasta pois. Aasasta sanotaan, että hän teki sitä, mikä on hyvä ja oikein Herran, hänen Jumalansa silmissä.
Aasalla oli jonkun verran sitä sotajoukkoa, sitä oli reippaat 500 000 miestä, kun laskettiin sieltä koko väki yhteen, ja kaikki olivat kokeneita sotureita, sanotaan sanassa. Mutta sitten oli kuusilainen Serach, joka lähti häntä vastaan vielä isommalla sotajoukolla. Mentiin jo tuplasti enemmän ja siellä oli sotavalmiina ja muuta. Että kyse ei ollut ollenkaan siitä, että oli Aasalla voimaa, hänellä oli voimaa, mutta ei hänellä ollut sitä riittävästi isompaa vihollista vastaan. Aasa rukoili Jumalaa ja sanoi, että Herra, sinä voit auttaa yhtä hyvin heikkoa kuin väkevääkin. Auta nyt meitä, Herra, meidän Jumalamme. Aasa minun mielestä ymmärsi tuon asian ytimen, että Herra auttaa sekä heikkoa että vahvaa, ja myöskin heikkoudessa ja vahvuudessa. Että molemmat hetket on sellaisia, missä meidän on hyvä kääntyä Herran puoleen. Ydin on nimenomaan siinä, että meidän hyvinä ja huonoina päivinä voimme kääntyä Herran puoleen. Sitten mä ajattelin vielä, että odottaako Jumala meiltä jotain, ja jos odottaa, niin mitä odottaa? Ja mä haluan lopettaa tämän puheenvuoroni Miikan kirjan sanoihin, jonka väliotsikoksi on kirjoitettu, mitä Jumala vaatii ihmiseltä. Siis toisin sanoen jotain Jumala meiltä odottaa ja vaatii. Se on kirjoitettu Miikan kirjassa 6. luvussa, jakeet 6 ja 8. Mitä otan mukaani, kun käyn Herran eteen, kumarrun korkeuden Jumalan eteen? Käynkö hänen eteensä tuoden polttouhreja, vuoden vanhoja vasikoita? Ovatko Herralla mieleen 1000 pässit, 10 000 öljyvirrat? Annanko esikoisen rikoksistani ruumiini hedelmän sieluni syntiuhriksi? Hän on ilmoittanut sinulle ihminen, mikä on hyvää. Mitä muuta Herra sinulta vaatii? Kuin että teet sitä, mikä on oikein, rakastat laupeutta ja vaellat nöyrästi Jumalasi edessä. Uusi käännös sanoo, vain tätä Herra sinulta odottaa. Tee sitä, mikä on oikein, osoita rakkautta ja hyvyyttä ja vaella valvoen Jumalasi kuunnella. Amen. Otetaan tähän sitten Kristan laulu ja puheenvuoro. Ole hyvä, Krista. Rauhaa kaikille siellä kotona ja toki täälläkin kaikille oleville. Eli tosiaan huomenna sitten lähtee meidän muuttokuorma tuonne Lohjalle ja jos nyt joku siellä miettii, että minkä takia me nyt sinne Lohjalle siis palataan, kun me sieltä pari vuotta sitten tänne muutettiin, niin ihan semmoisista yksinkertaisista syistä, että kun meille silloin vuosi sitten syntyi lapsi, niin tuossa kesän aikana sitten alettiin kokemaan, että ehkä haluttaisiin kuitenkin olla lähempänä meidän sukulaisia ja läheisiä ja haluttaisiin, että myös Lumi saisi olla lähempänä omia isovanhempia. Ja sitten myöskin ihan koettiin myös, että Jumala meitä siihen kehotti ja antoi vahvistuksia, että näin on nyt sitten tehtävä. Ja tokihan se on ollut semmoista, mikä on vaatinut sulattelua, koska kun me tänne silloin muutettiin, niin ajateltiin, että totta kai me tänne myös jäädään, mutta Jumala tietää ajat ja asumisen rajat. Ja nyt tältä erää näin, mutta emme tiedä sitten mitä tulevaisuudessa, että mulla koulu jatkuu, joka on täällä Turussa ja se on nyt ainakin ensi kevään vielä pystyy käymään etänä ja jonkun verran pystyy, vaikka ei ole sitä koronaakaan, niin käymään, mutta Jumala näkee tulevaisuuden ja ollaan avoimella mielellä, vaikka toki itse vähän nyt toivoisin, että kun tämä on nyt 3. muutto pari vuoden sisään, että saataisiin vähän aikaa olla paikoillamme, kun tuollaisen pienen lapsen kanssa muuttaminen on tosi hauskaa, kun hän purkaa samaa tahtia kuin me pakataan, niin se ei ole ihan niin yksinkertaista. Tämmöisen ajatuksen halusin jättää seurakunnalle ja muille, ketkä tätä kuuntelee. Niin kuin varmaan ehkä moni on huomannut, niin on mukana tämmöisessä kuin Marttyyrien äänijärjestössä, joka siis on kristittyjen tai vainottujen kristittyjen asialla. Ja sieltä monesti kuulee uutisia, kun seurakuntia ja kirkkoja on pommitettu ja sitten nämä meidän yhteyshenkilöt kertoo, missä he käyvät kokouksissa. Ja ne on monissa maissa tämmöisiä jotain maan alla olevia paikkoja tai jotain hökkeleitä tai yksityisihmisten koteja, mutta nämä ihmiset yleensä aika vaarassa siellä, kun he menee seurakuntaan. Ja minua on itseäni paljon puhutellut se, että meillä on varsinkin täällä Suomessa ja länsimaissa muutenkin
kauhean helppoa seurakunnassa käynti, koska meitä ei vainota vielä. Ja ennen kaikkea se, että me saadaan itse päättää, tai Turussakin on monta seurakuntaa, että jos jossain seurakunnassa jonkun naama vähän ärsyttää, niin sitten voi mennä toiseen seurakuntaan. Ja meillä on hirveästi valinnanvaraa täällä. Ja se on ehkä osittain ajanut meidät semmoiseenkin tilaan, että me mennään seurakuntaan vähän niin kuin itsemme tähden ja semmoiseen paikkaan, missä mulla on vaan kivointa olla ja missä on parhaimmat laulut. Ja kerran yksi ihminen sanoi mulle, että hän ei voisi käydä semmoisessa seurakunnassa, missä olisi rumat tapetit tai rumasti maalatut seinät. Ja se oli jotenkin tosi pysäyttävä ajatus, että jos me tämmöisiin asioihin kiinnitetään huomiota, niin kyllä me sitten vääristä syistä siellä seurakunnassakin käydään. Ja meidän oma elämä on nyt tässä viimeisen vuoden aikana ollut, toki tämä korona on rajoittanut seurakunnassa käyntiä, mutta myöskin tuo lapsen syntymä tuo semmoisia pieniä lieveilmiöitä mukanaan ja myöskin sitten mun miehen työt on ollut aika haastavia näiden kokousten kannalta ja mä oon itse tosi vähän päässyt käymään seurakunnassa ja mun mies on päässyt vähän käymään ja semmosena olen pitänyt itseäni seurakunta-ihmisenä, että alusta asti seurakunta on ollut itselle tosi tärkeä 8 vuoden ajan ja nyt kun se on jäänyt vähemmälle, niin sydän on kaivannut tosi paljon sitä, että pääsispä seurakuntaan. Ja silloin kun me tänne Turkuun muutettiin, niin mulle oli semmoinen pieni kulttuurisokki tulla tähän seurakuntaan, kun tämä oli vähän erilainen kuin mihin minä olin tottunut. Ja mä monesti sitten napisin Jumalalle, että mua ärsyttää, kun sekin juttu tehdään siellä tälleen, että eikö sitä voitaisi tehdä niin kuin tolleen. Ja oli mulle niinku semmoista sopeutumista, että asioita voi tehdä Krista eri tavallakin, että ei tarvitse tehdä niinku kaikkea samalla tavalla. Ja kerran sitten oli semmoinen, muistan kun mä rukoilin Jumalan edessä semmoista yhtä asiaa, että mua harmittaa, kun täällä seurakunnassa ei toimita tällä tavalla. Ja sitten Jumala puhui mulle, että Krista, sinäkin voit olla muutos siellä seurakunnassa ja sinä voit olla muutoksen alullepanija. Että ei se ole aina ne muut ihmiset, tai vanhemmisto, jonka pitää seurakunnassa tehdä asioita. Vaan minä itse yksilöihmisenä, jos musta tuntuu, että kukaan ei koskaan moikkaa mua, täällä on kyllä kaikki moikannut, mutta jos sulla nyt on semmoinen vaikka kokemus, että kukaan ei ikinä moikkaa mua seurakunnassa, niin mene sinä moikkaamaan ihmisiä, mene sinä kysymään kuulumisia. Niin se voi muuttaa niiden muidenkin ihmisten suhtautumista toimia. Tai jos sua ärsyttää musiikki, mitä siellä seurakunnassa on, niin osta kitaralla soittamaan ja tuu itse siihen musiikkiin mukaan. Et me hirveän niin ehkä herkästi ajatellaan, että se on vaan niin muiden tehtävä tehdä tästä seurakunnasta sellainen, että minä voin olla siellä ja siellä on minusta mukava olla. Vaikka oikeasti me ollaan kaikki tässä seurakunnassa ja me voidaan kaikki tuoda tänne seurakuntaan hyviä asioita, myös huonoja asioita, mutta olisi hyvä, että jos Jumala jostain asiasta puhuu, niin ei tuotaisi sitä sitten seurakuntaan. Ja jos joku asia mietityttää, ärsyttää, niin rohkeasti voi mennä vanhemmistoon kysymään, että miksi tämä asia tehdään näin. Koska oikeasti se on valtavaa armoa, että me saadaan kokoontua vielä seurakuntina. Ja ennen kaikkea se, että me saadaan kokoontua rauhassa. Ei pelkästään se, että tätä ei ole niin kuin kielletty, vaan se, että meidän ei tarvitse pelätä, että tuolta nyt miehet tulee aseiden kanssa ja ampuu meidät. Koska se on ihan niin kuin melkein uskallan sanoa, että arkipäivää isossa osassa maailmaa, jossa kristityt kokoontuu, että he on peloissaan siellä. Arvostetaan seurakuntaa, arvostetaan vanhemmistoa, rukoillaan seurakuntien puolesta. Ja jos tätä nyt katsoo joku semmoinen, ketä ei vielä ole löytänyt kotiseurakuntaa, niin Google laulamaan, oman kaupungin seurakuntia katselemaan ja käymään ja rukoilemaan Jumalalta johdatusta, koska oma hengellinen elämä, voin sanoa suoraan, on kärsinyt siitä, että en ole päässyt käymään niin paljon seurakunnassa. Se on tosi iso asia, että saa nähdä muita uskovia ja rukoilla muiden uskovien kanssa. Ja ihan vain se yhteys ja perhe, me ollaan yksi ruumis, niin kuin Jeesus sanoo. Tämmöinen ajatus, minkä halusin tähän tuoda. Ja muuten sitten kiitän kaikkia. Harvi kun ei nyt täällä kasvatusten pysty ketään nyt oikein näkemään, mutta kiitän kaikkia seurakuntalaisia, jotka olette elänyt mukana, olette muistanut rukouksin ja tukenut rahallisesti. Ja mulle oli todella valtava asia se, että kun me meidän tyttöä odotettiin, niin koin, että se oli koko seurakunnan odotus. Ja sitten kun Lumi silloin syntyi vuosi sitten ja se oli lauantai-ilta ja mä Tonille laitoin viestiä, että sunnuntai-kokouksessa voisi kertoa, että näin on nyt tapahtunut, niin Toni kertoi, että täällä oltiin oikein hurrattu ja
taputettu ja se tuntui tosi hyvältä, että te elitte sitä mukana, koska se oli meille niin valtava asia, niin kuin yleensä nyt onkin. Ja pyydän, että jos vielä mahdumme teidän rukouksiin, niin kiitos, jos vielä jatkatte meidän puolesta rukoilua. Meillä on aika auki kaikki. Ollaan vähän hämmentyneitäkin, että mitä sä Jumala haluat nyt tehdä tämän muuton kautta, mutta uskotaan, että jotakin Jumala on suunnitellut meidän varalle ja toivottavasti tavataan vielä, että jos joku tulee Lohjan suuntaan, niin saa tulla käymään ja toivottavasti mekin saadaan täällä tulla ihmisten luona käymään, jos tullaan tänne päin. Mä laulan tähän tämmöisen laulun. Valitsin tämän laulun sen takia, koska silloin reilu pari vuotta sitten, kun me muutettiin tänne, niin me oltiin ostettu piano ja tämä oli ensimmäisiä lauluja, mitä mä harjoittelin. Ja siinä kerran sitten mä koin, että Jumala puhuu mun sydämelle, että Krista, että tämän laulun sä pääset laulamaan vankilassa. Ja siitä ei mennyt kauhean kauan, kun Seppo tuli pyytämään mua ja Nikoa mukaan käymään tuolla avovankilassa. Ja siellä sain tämän laulun laulaa. Ja tässä on semmoiset hyvät sanat ja sopii ehkä tähän ajan hetkeen. Että vaikka tuuli ulvoo ulkona on lämmin sisällä ja vaikka nyt on tätä kaikenlaista kuohuntaa maailmassa ja koronaa sun muuta, niin silti meillä saa olla siellä sydämessä se lämpö, kun ollaan Jeesuksen omia. Tämä on nyt meidän uuden kitaran niin sanottu neitsyt matka, että jos tämä ei mene hyvin, niin sitten mä syötän kitaraa, koska tämä on hyvän uusi tuttavuus minullekin tämä kitara. Istun ulos, katson, mietin ihmiselämää. Mielestä se alkaa varttua, kypsyy rehtitään. Mut mitä siihen mahtuu, se on kovin tärkeää. Tunteet, kokemukset, muistot jäljelle vain jää. Elämä tuo tullessansa monet myrskysäät. Kuinka ne voi kestää, mikä sulattaa voi jää. On ilon hetkiä, mut moni särkyy sisällä. Onnen kaupaksi tarkoitettiin elämää. Vaikka tuuli ulvoo ulkona, on lämmin sisällä. Hyvältä näin tuntuu tämä pieni elämä. Vaikka myrsky raivois vieressä, sen mikään haittaa.
Kiitos Kristalle ja Herra siunatkoon teitä jatkossakin. Otetaan yhtenä laulu Oi Herra suuri, se on tuttu laulu numero 14, jos on kotona siellä niitä laulukirjoja. Oi Herra suuri ja sen jälkeen sitten Seppo tulee johtamaan sanan ääreen ja rukoukseen. No niin, hyvää adventtia ja Jumalan rauhaa teille kaikille siellä kotisohvilla. Toivottavasti istutte hyvin vielä tämän loppukokouksenkin ajan.
Mulla on tähän ensiksi aluksi laulu, joka oli aluksi ajatus, että mä laulan täällä, mutta tämä putkahti sitten eilen mun ajatuksiani. Tämä laulu se kertoo, tai sanotaan näin, että se sivuaa jollain lailla tätä mun päivän tekstiäni, mistä aion tänään puhua. Ja kun kerran adventista kysymys, niin Jeesuksen tulemuksestahan silloin tietysti. Tai tietysti, mutta minä ajattelin nyt kuitenkin puhua. Mutta ensin se laulu. Mulla on jo sen verran vanha kitara, että jos menee pieleen, niin ei voi pistää senkään piikkiin enää. Krista oli erilainen ajankohta, mutta tämä laulun nimi on Näky. Ei tule pitkään aikaan laulettua. Sain katsella näkyä ihana, olin matkalla taivaisiin. Oli pilvet alla kuin untuvaa, hiljaista niin. Tiesin, en ollut yksinäin, joku seisoi vierelläni. Tunsin olon niin turvaisan, niin pyhän ja rauhaisan. Läpi pehmeän pilviverhon nous valkopukuinen joukko tuo. Kädet heillä kuin silvet verhon, katseensa ylös luo. Kysyin mielessäin, miksi ei kukaan taaksensa katsokaan. Sain vastauksen, he eivät mukanaan voi aarteita ottamaan. Sain vastauksen, he eivät mukanaan voi aarteita ottamaan. Kohta näin edessä kaupungin ja hohtavat muurit sen. Väri loiste kirkkaampi kultaakin, jalokivissä imaltaen. Sinne valkopukuisten virtaviin hiljaa soluen. Kuin sinne piirretty kotitie, luokse avointen porttien. Läpi hohtavan kirkkaan valon, näin sisälle kaupunkiin. Siellä valmistetun häätalon verhottu kukkasiin. Kuulin äänen, oi rakas lapseni, pian juhlat alkaa voi. Jo kuulen askeleet morsioni, kohta hääkellot jo soi. Jo kuulen askeleet morsioni, kohta hääkellot jo soi. Sain katsella näkyä ihanaa, tuon pienen hetkisen verran. Muistoissa elän sen uudestaan, sydän jäänyt on luokse Herran. Sinne kaipaa mä taivana kirkkauteen, siellä sieluni levon saa. Tahdon uskossa rakkauteen valko-olkossa vaeltaa. Läpi kyynelten nähdä saan usein, kuinka tuskaa täynnä on maa. Moni synti taakasta uupuen, luokse Herransa vaeltaa. Hän nostaa kantaa, hän armahtaa, pukuun valkoiseen vaatettaa. Niin totta kohta on näkytään, sä et hän joukosta jää. Niin totta kohta on näkytään, sä et hän joukosta jää. Näin.
minä tuolta vähän luttasin Wikipediasta semmoista asiaa, että mitä se tämä adventti tarkoittaa. Ja se tulee latinankielisestä sanasta Adventus Domini, joka taas tarkoittaa suomennettuna Herran saapuminen ja Herran odotus. Ja ne on ne molemmat semmoisia asioita, mitä varmasti uskovaiset odottaa tänä päivänä. Tosin on semmoinen, hyvin harvoin on kuullut saarnaa Jeesuksen tulemuksesta. Se jotenkin tuntuu, että sitä ei niinku saarnata. Ja sitten kun on kuullut saarnaa Jeesuksen tulemuksesta, niin itsekin huomaa jotenkin semmoisen asian, että ikään kuin rupeaa korjaamaan omaa hengellistä elämäänsä, että onko minä nyt kelvollinen. Tulee semmoisia epäilyksiä, että kelpaanko minä nyt tämmöisenä, vaan mikähän tässä nyt on pielessä, että jos Jeesus nyt tulee, niin onko mulla jotain semmoisia asioita, että minä pääsen mukaan vai jäänkö minä tänne. Ja se niin kuin ajatuksena monta kertaa niin mietityttää muakin, että se on, mutta me hyvin tiedämme sen, että Jeesus on niin kuin tässä aikaisemmin jo tuli selville tai esille se, että Jeesus kuoli meidän puolestamme sen takia, että kun tämä päivä koittaa, jos me seuraamme Jeesusta, ja kun tämä päivä koittaa, milloin Jeesus tulee omansa hakemaan pois, niin me lähdemme mukaan. Ja se odotus on mullakin päällä, että milloin se tapahtuu, mutta se yksi asia, josta mä aloitan tämän, ja mä luen Jesajan kirjasta yhden tai kaksikin jaetta, taitaa olla 3. Jesajan kirjan 40, jos haluat siellä kotona Raamatun kanssa seurata mukana, niin hyvin tuttu paikka 28 siitä loppuun. Etkö tiedä, että olen kuullut, Herra on iankaikkinen Jumala, joka on luonut maan ääret. Ei hän väsy eikä näänny, hänen ymmärryksensä on tutkimaton. Sitten hän antaa väsyneelle väkeä, voimattomalle voimaa yltäkyllin. Nuorukaiset väsyvät ja nääntyvät, nuoret miehet kompastuvat ja kaatuvat. Mutta sitten se, mikä on tässä niinku oleellista, tämän viimeisen jakeen alku, mutta ne, jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman. He kohottavat siipeensä kuin kotkat, ja juoksevat eivätkä näänny, ja vaeltavat eivätkä väsy. Ja tämä kohta, mutta ne, jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman. Se on semmoinen, jota mä monta kertaa mietin joskus aikanaan. Olen varmaan voinut ehkä kenties täällä aikaisemminkin puhua tästä, mutta eri aiheyhteydessä. Mutta nyt tässä, kun me adventtia vietetään ja tätä odotuksen aikaa vietetään, niin muistuu mieleen semmoinen yksi asia. Ja mä olen monta kertaa miettinyt sitä, että miten se voi olla tällä lailla, että tässä on kirjoitettu näin, että jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman. Jos mä muistelen semmoisia nyt, kun jouluaikaan ollaan menossa pikkuhiljaa, ja mä muistelen omia jouluneja silloin, kun olin pikkupoika, niin ei ollut tuskallisempaa asiaa kuin odottaa jouluaattoa. Se kerta kaikkiaan se tuntuu, että se ei tule koskaan. Että se vaan venyy ja vieläkö monta päivää. Ja silloin mun lapsuudessani pikkupoikana ollessa muistaakseni ei ollut edes joulukalentereita, josta olisi voinut aina avata luukun ja vähän niin kuin elää sen mukaan, mutta se oli tuskallista. Ja sitten kun ajattelee sitä, että mitä minä odotin todellisuudesta, niin en minä nyt odottanut ketään lahjan antajaa, vaan minä odotin niitä lahjoja. Sehän se oli se tärkeä ja se oli koko se joulun pointti silloin, kun oli pikkupoikana. Että saa niitä lahjoja ja sitähän sitä odotettiin. Ja me odotamme tänä päivänä, me odotamme lahjan antajaa. Ei meidän lahjoja tarvitse enää odottaa. Siellä Pietari kirjoittaa kirjeessään, että Jeesuksessa meille on annettu kaikki, mitä me elämiseen ja jumalisuuteen tarvitaan. Eli lahjat on kaikki täällä, meillä käytössä ja me saamme elää niiden kanssa, vaan me odotamme lahjan antajaa.
Mä sen muistan hyvin, kun sitten kun jouluaatto tuli ja lahjansa saa, niin voi sitä riemua ja kaikkea semmoista. Ja silloin niin kuin unohtui kaikki asiat. Semmoinenkin asia muistan, kun mä sain semmoisen hienon peltisen traktorin, missä oli peräkärry ja mä rupesin leikkimään sillä ja unohdin kaiken muun ja pikkusisko söi mun suklaat sillä aikaa. En ole enää katkera pikkusiskolla. Mutta kuitenkin sitä lahjan antajaa, sitähän me odotamme. Ja se on se, joka, ja sitten jos ajatellaan sitä, että miksi tässä sanotaan, niin kuin minä sitä mietin, että miksi sanotaan, että he saavat uuden voiman, jotka odottavat Jeesusta. Onko se nyt sitten sillä lailla, että jos meidän seurakuntatoiminnat on sillä lailla, että me puhumme kaikista ja aika vaan menee eteenpäin ja kukaan ei koskaan mainitse, että Jeesus tulee pian, niin onko se sitten niin voimatonta sen takia meidän touhumme ja kaikki? Jos odotuksia ajatellaan tänä päivänä, minäkin odotan semmoista asiaa, kun vankilatyössä mukana on täysin sydämiä ja rinnoin ja innolla ollut koko aika, lähes uskon alkuajoista lähtien, niin mikä on sen suurempi odotus tänä päivänä kuin se, että vankilat aukeisi taas uudestaan tämän koronan jälkeen. Ja sitä monta kertaa ajatellut, että mikä on, niin paljon on asiat kuitenkin muuttunut tämän koronan aikana, että kun vankilaan menee pitämään tilaisuutta ja varsinkin jos pääsee henkilökohtaisiin keskusteluihin vankien kanssa, niin mä uskon, että sillä on aika iso vaikutus kuitenkin, koska siinä, siis tässä jos jossain, tämä nyt menee vaan ohi, mutta tässä jos jossain, niin ihminen ja ihmiskunnan pitää tajuta se, että asiat eivät ole meidän kädessä. Vaikka kuinka me luulemme, että me olemme niin loistavia ja meillä on kaikki tekniikat ja koko aika menee tekniikka eteenpäin, mutta ei paljon tarvita mennä pieleen, niin se on pois meidän käsistä kaikki. Ja se ei voi olla vaikuttamatta kehenkään. Näin minä uskon. Meillä on ihan uudet ulottuvuudet evankeliumin kanssa, kunhan tässä päästään kunnolla rynnistään, kun tämä kaikki loppuu, mitä nyt tällä hetkellä on. Mutta mennäkseni tähän uuden voiman saamiseen ja tähän kaikkeen, niin silloin kun olin aikanaan kristillisessä päihdetyössä mukana vahvasti eri hoitokodeilla töissä, niin eräällä kodilla tämä asia mulle oikeastaan valkesi, kun mä istuin saunassa erään miehen kanssa ja tämä mies rupesi kertomaan omasta elämästään mulle semmoisen asian, että hän kun oli pikkupoika, niin hänen äitinsä oli yksi huoltaja. Ja siihen aikaan, kun hän pikkupoika oli, niin se oli hyvin karsaasti katsottiin tämmöistä naisihmistä, jolla oli niin sanotusti, sillä oli semmoinen oma nimikin sillä lapsella, jota nyt en tässä vittu mainita. Ja hän oli tavallaan vähän niin kuin yhteiskunnan ulkopuolella. Ja hän menetti työpaikkansa eikä saanut uutta ja äiti joutui viemään tämän pojan lastenkotiin. Ja äiti sanoi, tämä on semmoinen hyvin tärkeä asia, äiti sanoi, kun hän vei sen, kun poika sanoi, että hän muistaa, tai vanha mies silloin, hän muistaa sen, kun äiti polvistui hänen eteensä ja sanoi, että kun äiti saa rahaa, niin äiti tulee hakemaan sinut pois. Ja sitten meni jonkun aikaa ja tämä kaveri kertoi, että hän kävi joka aamu aina tai joka päivä, niin hän kävi siinä, katsoi ikkunasta ulos sinne, mihin äiti oli mennyt, kun hän seurasi, kun äiti lähti silloin niin kauan, kun hän näki äitinsä. Niin sitten joka päivä hän kävi aina siinä ikkunan luona ja hän ääneen aina toisti itselleen, kun äiti saa rahaa, niin äiti tulee hakemaan minut pois. Ja eräänä päivänä tuli se päivä, jolloin äiti tuli hakemaan, äiti oli saanut työpaikan ja tuli hakemaan pikkupoikansa pois. Ja sitten hän sanoi mulle, että se piti hänet tavallaan niin kuin kasassa siellä pikkupoikana. Hän luotti siihen, mitä äiti oli sanonut hänelle silloin, kun hän lähti. Ja hän toisti joka päivä sitä itselleen, että tämä on totta. Että eräänä päivänä äiti tulee ja hakee minut pois. Ja sen turvin hän jaksoi. Sen aikaa, kun hän oli siellä vanhainkodissa. Hän niin kuin ikään kuin ammensi voimaa niistä sanoista, mitä äiti oli hänelle sanonut. Äiti oli luvannut, minä hain sinut pois. Ja nyt, jos me
ajatellaan, meitä mennään tänne ei olla Jesajan kirjassa, mutta ollaan Johanneksen evankeliumissa. Mitä Jeesus sanoo meille siellä? Semmoiset painavat sanat 14. luvussa. Ja se mun niin heti tuli mieleen, oli sen verran kuitenkin jo siihen mennessä Raamattua lukenut, että muistin ihan hyvin, mitä Jeesus meille sanoi, kun mä kuulin, kun tämä poika mulle kertoi, tämä mies siihen aikaan jo, vanha mies kertoi tämän asian. Älkää teidän sydämenne olko murheellinen, uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. Minun isäni kodissa on monta asuinsijaa. Jos ei niin olisi, sanoisinko minä teille, että minä menen valmistamaan teille sijaa. Ja vaikka minä menen valmistamaan teille sijaa, tulen minä takaisin ja otan teidät tyköni, että tekin olisitte siellä, missä minä olen. Se on semmoinen, mihin me saamme turvata. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen, uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. Näin Jeesus sanoo. Joku aina mä olen joskus kuullut saarnoissa sanottavan, että teemme sitä ja tätä, jos Herran tulo viipyy. Ja ei Jeesuksen tulo viivy. Ei hän niin kuin myöhästy siitä tulemisestaan. Hän tulee just silloin ajallaan, kun se on tarkoitettu. Ei siinä ole mitään viivästymisiä. Ei Jeesus tuuttaakaan, hän nyt ei tietysti tule silloin maan päälle, vaan tulee pilviin meidän vastaan, kun me lähdetään täältä. Mutta ei Jeesus sano, että sori, bussi oli vähän myöhässä. Ei varmasti. Hän on just tasan tarkkaan siellä silloin, kun pitää olla. Ja ottaa omansa pois. Vie mennessään sinne, mihin hän on meille käynyt valmistamassa teille sijaa. Tulen minä takaisin, otan teidät tykönne. Tekin olisitte siellä, missä minä olen. Haluan, että me olemme siellä. Ja mennäkseni vielä tähän eräs mies kerran, mä en muista oliko se jossain vankilakeskustelussa vai oliko se jossain niillä hoitokoreilla, mutta eräs mies kysyi kerran multa semmoisen asian, että mistä Jeesus tietää, ketä se ottaa mukaan? Siis ihan hyvä kysymys. Että mistä Jeesus sen tietää, että ketä hän ottaa mukaan? Ja ensin mulla vähän löi tyhjää, että miten mä nyt tämän asian selittäisin, mutta sitten jälleen tämä Jumalan sana on siitä niin hyvä, kun sen kautta saa aina vastata ihmisille käyttämällä sitä. Ja Efesolaisessa kirjeessä, siellä kun meille on maininta mitä me niin kuin ollaan Jeesuksessa Kristuksessa, niin siellä eka luvussa heti Efesolaisessa kirjettä. Ja siellä otetaan semmoiset kuin 13 ja 14 jakeet. Kuuntelepa tarkasti. Jos sinäkin ihmettelet, että mistä Jeesus tietää, ketä se ottaa mukaansa, niin tässä se on sanottuna. Ihan selkeästi. Ja siihen sä voit luottaa, se on Jumalan sanaa. Hänessä on teihinkin, sitten kun olitte kuulleet totuuden sanan, pelastuksenne evankeliumin, uskoviksi tultuanne, pantu luvatun pyhän hengen sinetti. Tämä ei siis tarkoita sitä, että sitten kun sinä olet täyttynyt pyhällä hengellä, vaan sitä siinä vaiheessa, kun sä olet ottanut Jeesuksen vastaan. Olet lähtenyt seuraamaan Jeesusta ja olet saanut syntisi anteeksi, niin sinuun on pantu pyhän hengen sinetti. Luvatun pyhän hengen sinetti. Se, joka on meidän perintömme vakuutena. Ja sitten vielä hänen omaisuutensa lunastamiseksi. Halleluja. Tiedä se, että jos sinussa on pyhän hengen sinetti, olet lähtenyt seuraamaan Jeesusta, niin sinun ei tarvitse pohtia sitä, että tunteeko Jeesus sinut niin, että ottaa mukaan. Varmasti lähdet mukaan siinä vaiheessa, kun näin tapahtuu. Mutta muista, ystävää, että jos sinä koet sillä lailla, että minä en omista tätä pyhän hengen sinettiä, niin se on mahdollista saada.
Sinä voit kääntyä Jeesuksen puoleen vaikka ihan heti tässä hetkessä ja sanoa, Jeesus, tule minun elämääni, anna mulle mun syntini anteeksi. Minä haluan sen sinetin, että sitten kun sinä tulet hakemaan omiasi, niin mä pääsen mukaan. Se on tärkein rukous, mitä ihminen maapäällä voi ikimaailmassa koskaan rukoilla. Silloin sun elämäsi on turvattu ja silloin sinä olet siinä joukossa, mistä mä lauloin äsken tuossa laulussa. Siellä sanotaan, jo kuulen askeleet morsiooni, kohta hääkin, mutta se soi. Se soi kohta. Siksi kannattaa ajatella ja laittaa ne asiat kuntoon. Ja tehdä elämästä semmoinen, että sun ei tarvitse koko aika murehtia sitä, että onkohan minä kelvollinen ja mitenköhän tässä käy. Koska kuitenkaan ole sinun kelvollisuudestasi kiinni, se on siitä kiinni, että olet ottanut Jeesuksen vastaan. Mutta mennään eteenpäin asioissa. Luukkaan evankeliumissa meillä on semmoinen, se on yksi mun lempikohtiani Raamatussa, koska se on niin hieno kohta. Luukkaan evankeliumin 2. luvussa. Ja siellä kerrotaan miehestä, joka oli myöskin, hänellä oli tavallaan semmoinen adventti päällä koko aika. Hänellä oli odotus. Hän odotti koko aika määrättyä asiaa. Ja Luukkaan evankeliumin 2. luvussa 25 jakeessa kerrotaan siitä eteenpäin tämmöinen hieno kertomus, mitä tapahtui siinä vaiheessa, kun syntynyt Jeesus vasta vietiin temppeliin. Silloin niin kuin laki vaati esikoisen kanssa. Ja katso, Jerusalemissa oli mies nimeltä Simeon. Hän oli hurskas ja jumalinen mies, joka odotti Israelin lohdutusta. Ja tässä on semmoinen hieno asia, kun hän sitä on odottanut, niin siihen on myöskin Jumala puuttunut tähän asioiden kulkuun. Ja tässä mainitaan näin, että Pyhä Henki oli hänen päällänsä. Ja Pyhä Henki oli hänelle ilmoittanut, ettei hän ollut näkevä kuolemaa ennen kuin oli nähnyt Herran voidella. Ja miksi tämä asia tällä lailla oli, mä voin vaan ajatella sen, kun Simeonilla ei ollut sitä raamattua, mikä meillä on. Mutta hänellä oli Vanhan testamentin kirjoitukset, missä myöskin on yhtä lailla kirjoitettu Jeesuksesta hyvin paljon. Ennustuksia Jeesuksesta. Ja niiden perusteella tämä vanha Simeoni, kun oli katsellut niitä, niin hän huomasi sieltä, että Messias on tulossa. On saapuva Messias. Ja hän alkoi odottaa sitä ja rukoili asian puolesta vielä moneen eri kertaan. Ja Jumala Pyhän Hengen kautta hänelle ilmoitti sillä lailla, että sinä saat nähdä Messiaan. Että sinä vaikka olet vanha mies, niin et kuole ennen kuin saat nähdä Herran voidellun. Ja hän tuli Herran hengen vaikutuksesta pyhäkköön. Ja kun vanhemmat toivat Jeesuslasta hänelle tehdäkseen hänelle niin kuin tapa oli lain mukaan, otti hänkin hänet syliinsä, kiitti Jumalaa ja sanoi, Herra, nyt sinä lasket palvelisi rauhaan menemään sanasi mukaan, sillä minun silmäni ovat nähneet sinun autuutesi, jonka sinä olet valmistanut kaikkien kansojen nähdä valkeudeksi, joka on ilmestyvä pakanoille ja kirkkaudeksi kansallesi Israelille. Mutta nyt mä olen miettinyt monta kertaa sitä asiaa, että ajatellaan näin, että Jeesus-lapsi ei ollut varmastikaan ainut, jota tuotiin sillä hetkellä sinne temppeliin siunattavaksi. Mistä ihmeestä tämä vanha mies tiesi, että se on tuo lapsi? Siellä oli kirkuminen ja siellä lapset kitisi ja oli ja niitä saattoi olla vaikka kuinka paljon, niin sen koko, oletetaan näin, voihan olla, että oli hetki, ettei tuotu kuin yksi lapsi. Mutta oletetaan, että niitä oli paljon. Se on paljon mielenkiintoisempi ajatella tämä asia näin. Ja sieltä kaikkien näiden lasten seasta tämä Simeoni tietää, se on tuo lapsi. Tuossa on Messias. Tuossa on Herran voideltu. Tuossa on se lapsi, mistä profeetat puhuvat. Tuossa on se lapsi,
mitä minä olen odottanut. Ja hän ottaa sen ja siunaa myöskin siinä samalla. Ja samalla hän toteaa, että no nyt hänellä on aika lähteä tästä maailmasta. Hän on nähnyt sen, mitä hän on odottanut kirjoitusten mukaan. Mutta ei se siihen lopu vielä tämä tilanne täällä temppelissä, vaan sitten vielä täällä on eräs naisprofeetta Hanna. Ja hän on kun leskeksi tullut, niin hän on ollut yötä päivää temppelissä ja siellä palvelee. Ja sitten täällä mainitaan jakeessa 38. Tämä Hanna, tämä profeetta, juuri sillä hetkellä hän tuli temppeliin. Ylisti Jumalaa ja puhui lapsesta kaikille. Niinkö? Tässä mä en tiedä miten muut käännökset, enkä ole kauheasti katsellut. Mulla on kaikennäköisiä käännöksiä kotona ja puhelimessakin taitaa olla 4-5 eri käännöstä. Mutta en niistä katsellut, että miten se on jossain toisessa käännössä. Mutta tässä 3:8 se on näin. Puhui lapsesta kaikille, jotka odottivat. Ei puhunut kaikille. Vaan miten voisit ajatella sillä, että mistä hän niin osasi erotella, mutta ei se nyt tarkoittanutkaan varmastikaan sitä, että Hanna kävi aina kertomassa sille, joka odotti Jeesuslasta tai Messiasta. Vaan ne ihmiset, jotka odottivat, joilla oli avoin sydän, jotka halusivat tietää tästä asiasta, että on Messias ja tulossa Messias, niin ne ihmiset kuulivat sen puheen sillä lailla, kun se piti kuulla. Pyhä Henki sen kuitenkin tulkkasi. Eikä niin, että olisi käynyt, että jos Juha sanoo, että minä odotan Jeesusta, niin sitten olisin kertomassa Juhalle. Vaan siis ne, jotka kuulivat, jotka todella kuulivat, ymmärsivät, mistä on kysymys. Jotka odottivat sitä. Ja semmoinen odotus, mä uskon, meilläkin pitäisi olla päällä, niin me kuullaan Jumalan puhe, kuullaan se, mitä Jumala haluaa meille puhua. Ja sana ilmoittaa meille valtavasti kaikista asioista. Siellä Pietari kirjoittaa kirjassaan sillä lailla, että on tulevassa semmoisia, lopun aikana tulee semmoisia kaikennäköisiä valhepuhujia, jotka puhuu semmoisia asioita, että no tulemuksesta tekee esimerkiksi, että ainahan on ollut asiat näin, että ei täällä mikään muuttunut ole. Mutta se on kyllä aika virheellinen ajatus, täällä on valtavasti muuttunut asiat koko aika. Ainut asia, mikä ei ole muuttunut, on Jumalan sana. Kaiken näköiset muut asiat on muuttunut, ei mikään ole sillä lailla, kun on joskus ennen ollut, eikä tule olemaankaan. Koskaan aina asiat muuttuu ja nimenomaan, jos sitä katsotaan näin niin kuin hengelliseltä pohjalta. Ja kaikella tavalla ne muuttuu ja menee eteenpäin ja tulee kaiken näköistä ja uskovan ihmisen asia muuttuu valtavasti koko aika. Yhä enemmän ja enemmän ahdistusta. Krista puhuu siitä noista vainotusta kristityistä ja heidän elämästään, miten se on jatkuvaa pelon alla elämistä ja ei koskaan tiedä, milloin alkaa paukkua, niin pikkuhiljaa me olemme menossa sitä kohti. Mutta myöskin koko aikan, niin kuin sanassa sanotaan, että joka päivä niin olette pelastusta lähempänä kuin silloin, kun uskoon tulitte. Ja siellä kehotetaan meitä nostamaan päämme. Ei lasketa päätä alas ja semmoinen Jeesuksen odotus, että se olisi semmoista oikeanlaista odotusta. Sitä voi odottaa sohvallakin kyllä tietysti. Ja voi sillä lailla siellä vaan olla, että milloinhan se tulee. Tässä nyt otetaan ja touhutaan, mutta siinä käy niin aika pitkäksi. Mutta kun on koko aika mukana touhuamassa sitä, että yhä suurempi porukka olisi silloin lähdössä, kun Jeesus tulee, niin siinä kuluu aika paljon paremmin. Ei ole sillä lailla niin kuin minä pikkupoikana, että ei aika kulunut mihinkään, kun ei se jouluaatto tule. Ei se kulukaan ja siinä ei tarvitse hirveästi voimaa sohvalla istumiseen. Siihen riittää jääkaappivoima ihan kevyesti. Olen sen kokenut, ei siinä hirveästi tarvita muuta kuin aina käy kaapilla välillä ja tekee makkaroille. Hyvin jaksaa. Sillä voimalla. Mutta sitten kun me lähdemme liikkeelle, niin siihen meillä on tarjolla myöskin voima, jonka avulla me voimme mennä eteenpäin ja tehdä asioita, mitkä Jumalan valtakuntaa niin kuin auttaa eteenpäin.
Ja sitten eräänä päivänä tapahtuu se asia, mitä me odotamme. Jeesus tulee ja hakee meidät pois. Se vaan on niin. Ei me tänne jäädä. En tiedä sitten. Mä oon aina toivonut sitä, että sais elää niin kauan, että sais lähteä niin kuin sillä lailla elämänä, ettei tuolta kuoleman kautta. Vaikka tosin jos kuolee, niin pääsee ensin. Sitten vasta ne, jotka on elossa. Mutta lähdemme joka tapauksessa, jos Jeesusta seuraa. Jeesus monta kertaa, kun opetuslapsilleen jotain asioita sanoi, niin, ja ilmoitti jotakin semmoisia valtavia asioita, mitä he saavat omistaa ja näin, niin sitten siinä oli semmoinen, että jos te pysytte minussa ja minun sanani pysyy teissä. Sitten siinä on niin kuin jos te pysytte minussa, niin näin käy ja näin käy. Ja jos ystävä pysyt Jeesuksessa, niin mukaan lähdet. Sä ethän joukosta jää, vaan miten tämä lopun sana oli. Pidä huoli siitä, että et jää joukosta, kun Jeesus tulee meitä pois hakemaan. Eräs vanha nainen sanoi vielä tähän loppuun, kun tuli tuo ajatus. Se on näitä kristillinen hoitokoti ajalta semmoinen, oli semmoinen vanhempi uskova nainen, joka hyvin paljon oli mukana kantyössä ja sitten mä muistan kerran me oltiin eräällä hoitokodilla istuttiin siinä oli monennäköistä rosvoa ja kioskinpotkijaa ja varastajaa ja juoppua ja vaikka mitä entiseltä elämältään. Meitä oli semmoinen rinki siinä istui ja jotakin me keskusteltiin. Ja tämä naishenkilö oli myöskin siellä mukana. Ja sitten niin hän silleen hienosti sitten jotain asiaa hän sanoi ja sitten hän sanoi, sitten kun Jeesus tulee meitä hakemaan pois. Sitten se katteli vähän ympärille, ainakin minut. Sitten kavensi sitä porukkaa, kun se katteli, ketä siellä ympärillä on. Mutta pidä huoli siitä, että ainakin sinut tulee hakemaan. Käydään rukoukseen. Kiitos taivaallinen Isä tästä hetkestä, kun saimme olla tässä, Herra, seurakuntana, vaikka suurin osa istuukin kotona sohvalla, mutta kiitos siitä, että Herra, sinä myöskin siunaat sinne, ei ole olemassa välimatkoja. Ja jos haluat, että sinun puolestasi rukoillaan, niin nosta käsi siellä sohvalla. Tai missä oletkin, Jumala näkee, Jeesus näkee sinun kätesi. Ja minä rukoilen täällä sinun puolestasi, vaikka et olekaan täällä. Kiitos Jeesus siitä, että sinä näet nämä kaikki nostetut kädet. Ja Herra, sinä tiedät, mitä niiden taakse kätkeytyy. Ja kiitos siitä, että sinä, Herra, vastaat. Sinulla on valta ja voima kaikkea, pahuutta ja kaikkea vastaan. Ja sinulla on taivaan valtakunnan avaimet. Ja sinä voit, Herra, auttaa meitä täällä ollessa niin kauan, kun me vaillamme, Herra, täällä itse kukin maan päällä. Kiitos, että näet sydämet ja kaikki, mitä kaipaus ihmisillä on sinun puoleesi tänä päivänä. Ja Herra, jos siellä on joku, joka haluaa lähteä tänään sinua seuraamaan, niin kiitos Jeesus, sinä häntä koskevat, kolkuta hänen sydämensä ovella, että hän sinulle avaisi. Että voisi olla siinä joukossa, joka eräänä päivänä täältä nousee ylös. Ylistys, kunnia olkoon nimellesi. Herra, siunaat tulevat päivät ja varjele, Herra, meidät kaikelta siltä, mitä nyt on tuolla kaiken näköisiä viruksia pyörii, niin kiitos Jeesus, että varjele meidät niiltä. Anna meille ymmärrys ja viisaus toimia, Herra, oikealla tavalla, Herra. Ei mitenkään uhmaten jotakin näiden jotka asiasta tietävät, niin niiden ohjeita, vaan Herra, anna meille ymmärrystä, että me toimisimme oikein. Kiitos Jeesus siitä, että siunaat meidän tulevat päivät ja kaikki mitä siihen kuuluu. Jeesuksen nimessä. Amen. Kiitokset sinulle tästä hyvästä sanasta. Otetaan tähän loppuun 2 laulua. Toisen niistä mä tiedän, niin se on nimeltään Yhtykää Herraa kiittämään 535. Sitä toista laulua minä en tiedä, sen tietää tähän asti Salla yksin. Mutta käydään näihin lauluihin lopettelemaan ja toivotan omasta puolestani erittäin siunattua ja rauhallista Argentiinan aikaa.
että meidän pitäisi ottaa hetki oikeastaan aikaa Jumalalle. Joo, mä laulan tässä yhden ylistyslaulun. Koellaan vaikka tää eka. Kiitos siis siitä, että kuinka hyvä sä oot ja kuinka paljon sä rakastat meitä. Ja mä kiitän siitä, että vaikka me ei voida olla täällä yhdessä, niin sä oot jokaisen meidän kanssa kotona. Ja sä voit vaikuttaa meidän sydämiin ja meidän mieleen. Ja jos mä pyydän, että jotenkin vahvista meidän identiteettiä sussa ja siinä, että me ollaan sun lapsia, sä rakastat meitä, sä oot mieltynyt meihin. Ja jos mä kiitän siitä, että sun valtakunta saa oikeasti luottautua esiin. Siellä missä me mennään. Ja että me ei tuoda esille vaan jotain uskontoa tai jotain kulttuuria ja uskonnollisuutta, vaan että voitaisiin tuoda esiin sua ja tuoda ihmiset lähelle sua.